Ja tervetuloa liikuntapalveluiden lihaskuntohaasteiden pariin. Ja tällä viikolla on ohjelmassa lapujen avauksia. Ja niitä voi tehdä istuen tai seisten. Ja lisäksi voi vielä käyttää kuminauhaa vastuksena, jos sellainen koto-osalta löytyy. Eli Laura pujottaa sen tonne jalkojen alle ja sieltä saadaan vähän vastusta lisää, mutta se, että mitä liiket me lähdetään tekemään, niin lähdetään tämmöistä soutuliikettä, vetoa tekemään. Eli tärkeintä on siellä vedon loppuvaiheessa lavat yhteen rintarottingille ja koitetaan pitää hartiat alhaalla, ettei ole hartiat korvissa. Eli hartiat rentoina. Muutamat vedot vielä tehdään. Yes. Hyvä. Ja sitten vaihdetaan liikettä ja seuraava lähtee tuolta ylhäältä. Eli tässä samalla kun viet kuminauhaa, painat alas sitä, niin pikkasen aukeaa myöskin tänne sivulle, eikö vaan? Kyllä. Ja liike tuntuu erityisesti tuolla lapojen seudulla ja vahva rutistus lavoista. Ja ilman kuminauhaa tosiaan kyynärpäitä voi koukistaa ikään kuin leuan vedossa. Kyynärpäät koukkuun ja lavoista vahva liike. Näin, tämän näköinen oli tämän viikon lihaskuntohaaste ja ensi viikolla sitten taas uutta liikettä. Kiitos. Kiitos, moi!